Mä oon Tomi Pukkila ja firmana on Koneurakointi Tomi Pukkila Oy. Alihankintana teen paljolti AP Sundström Oylle hommia ympäri Suomea. Tällä hetkellähän ollaan Alavudella ratatyömaalla, Alavuden raputerminaalilla ja aika monenlaista katuinfraa ja radan rakentamista ja kone soveltuu monenlaiseen hommaan. Rototilttihan on tullut valituksi omasta mielestä. Siinä on hyvä laatu ja varaosat saa nopealla toimituksella suoraan työmaalle ja automaattikiinnitys mikä on, niin sehän mahdollistaa tosi monenlaisia lisälaitteita ja niitä tulee käytettyä, kun sytistä saa nappia painamalla otettua rototiltin irti ja laitettua esimerkiksi vasaraa tai mitä onkaan tarvetta. Ja tulevaisuudessa olisi tarkoitus lisätä lisälaitteita ja tehostaa sitä työtä. Rototilttihan kuuluu tähän Open S-standardin mukaiseen, sillä pystytään mahdollistaa tosi monien lisälaitteiden kytkennät ristiin muiden valmistajien kanssa. QuickSensin eduthan tulee ilmi erittäin hyvin infrapuolella, putkikaivantoja tehdessä ja ratapuolella varsinkin, vaikka kyseessä on telakone, mutta siellä helppo ja nopea lisälaitteiden vaihto on aina eduksi. Erittäin hyvä ja helppo, kun pystyy QuickSensin ansiosta jättää koko tiltin pois. Talvella esimerkiksi routaa repies on mukava ottaa tiltti pois ja saa voimaa ja tehokkuutta siihen, ja vasara on erittäin helppo vaihtaa paikallensa ja louheen kuormaukset ja tällaiset niin huomattavasti helpompaa ja mukavempaa, kun saa QuickSensin ansiosta ottaa koko tiltin helposti pois. Rototilttihän on tullut käytettyä useamman vuoden. Tässä koneessa on tämä uusi RC8-malli. Se on omasta mielestä oikein miellyttävä käyttää ja saa kaikki säädöt tehtyä ihan niin kuin itse haluaa, näytöstä sen kun painella. Rototiltti on toiminut hyvin ja saa aina avun, jos on jotakin kysyttävää, ja varaosia. Toki niitä menee harvoin onneksi, mutta niitä saadaan suoraan työmaalle toimitettua kohtuullisissa aikatauluissa, ettei tule koneelle turhia seisokkituntia siitä.